Luulin, että kuluin siihen kovempaa erää, mutta kisajärjestäjä tekikin sitten semmosen pränkin, että matkustin ennen Belgiaan asti ja puoli tuntia ennen kisaa saan tietää, että onkin siinä heikommassa erässä. Hyvää huomenta. Se olisi aika pistää hallikausi käyntiin ja mä oon tässä lähdössä mun ensimmäiselle kisareissulle. Se on Manchesterissa ja mä juoksen siellä 800 metriä ja eipä mitään. Tervetuloa vlogiin. Tää on vähän niinku viime kesänä siellä mun Irlannin kisareissulla, että ne hotellihuoneet oli aika semmosia sympaattisen pieniä koppeja. Ja tää on aika samaa luokkaa, mutta nyt tänne pitäisi mahtua kahdestaan. Niin kuin tuossa viime vlogilla puhuinkin, niin Afrikan leiri oli oikein hyvin onnistunut ja muutenkin kunto on tuntunut silleen hyvältä tässä harjoituskaudella siinä jo syksystä asti. Viime kaudella mä en onnistunut juoksemaan ihan niin kovaa 800 metrin kisaa kuin mitä olisin toivonut ja nyt mulla onkin odotuksessa vähän silleen, että pystyisi jo huomenna niin kuin kauden ekassa kisassa parantamaan ennätystä. Saa nähdä miten se lähtee kulkemaan, kun yleensä se on silleen, että vaatii sen niin kuin pari kisaa alle ennen kuin alkaa löytymään se paras isku, mutta kyllä mä silti odottaisin huomiselta ennätyslukemia jo. On se kiva taas tuntea se semmonen latautuminen, mikä tulee tässä niinku kisapäivässä, että on tässä niinku kisapäivässä aina se oma aikansa. Samassa paikkaa nyt tosiaan kisa kuin missä kisasin viime kesänäkin, paitsi niin päin, että tällä kertaa verrytellään tuossa ulkoradalla ja sitten kisataan täällä sisällä sitten. Ja toivottavasti se kääntyy nyt sitten myös toisinpäin siinäkin mielessä, että kun viime vuonnakin se tuolla hallissa vielä tuntui hyvältä siinä verryttelyaikana, mutta sitten kun mentiin tonne ulos, niin sittenpä se ei enää kisassa kulkenutkaan. Että toivottavasti nyt sitten tänä vuonna sitten kisakin kulki sitten hyvin tässä hallissa. No niin, kausi avattu. Sinänsä niinku kauden avauksena tolleen ihan hyvä, koska sitten tuntui se, että lopun sai väännettyä kyllä tosi hyvin. Ja paljon mieluummin ottaa tommosen, että alku tulee pikkusen liian hitaasti kuin että alku olisi tullut pikkusen liian nopeasti ja sitten se olisi hyytynyt se vauhti, koska tämmönen kisa on niinku kauden avauksessa nimenomaan hyvä. Mä olin 4. ja aika oli 1:48 ja 74, mikä on siis erittäin hyvä. Siis ennätys. Nyt ollaan sitten 1:48 sekuntiluvulla. Toi tuli jotenkin niin silleen, tuntui jotenkin hallitulta toi kisa. Että olisi ollut kiva, kun olisi ollut päässyt tosiaan siinä sen, saanut juostua sen alun pikkusen terävämmin, että olisi ollut pikkusen lähempänä kärkeä siinä, kun lähdettiin sitten kirikamppailuun. Tosiaan jäi semmonen fiilis, että tossa ei kyllä tosiaankaan ollut vielä se optimaalinen juoksu mulle, että tuntui, että tossa on niinku vielä paljon kyllä annettavaa tohon. Ja sitten taas mennään. Ei tossa kannattanut oikein laukkuakaan purkaa, kun vaihto vaan nyt sitten isompaan laukkuun, kun tälle lennolle saa ottaa noin
ruumaankin menevät matkatavarat, niin sinne vaan kamat vaihto tossa edelliseltä kisareissulta ja sitten taas uuteen reissuun. Nyt ollaan matkalla sitten Uusteenvihkiin. Se on silleen ihan kiinnostavaa nähdä, että millainen reissu tästä oikein tulee, kun vähän eksoottisemmassa paikassa. Se Uusteenvihki on aika pienenoloinen kylä ja vielä silleen niin kuin Norjan silleen saaristossa, että ihan hauska päästä katsomaan, että millainen paikka on oikein luvassa. Lautan kyytiin lähtee ajaa saarelle Uusteenvihkoon. Etipä mulle toinen kylä, jossa on alle 6000 asukasta ja näin hieno yleisurheiluhalli. Tää on Karsteen Warholmin syntymäpaikka, niin tää on selkeästi haluttu vähän panostaa. On kyllä hyvä oloinen rata, mutta tässä on aika erikoinen se, että tässä kun mennään tähän keskelle, missä on niin kuin nää pikajuoksuradat, niin tässä ne sitten juoksee 60 metriä. Tää pinta on ihan tämmöstä jumppasalin lattia, että samanlaista mitä on Saarijärven monitoimihallissakin. Mut kuulemma tässä on juostu kovaa, että se on kyllä jännä. Mutta tässä on tosiaan ihan piikkarin jälkiäkin tässä alustassa, mutta en oo ennen tommosta nähnyt niinku pikajuoksupaikkana. Ja sitten alkas olemaan aika lähteä verryttelemään. Tähänkään kisaan nyt ei sen pienempää tavoitetta kuin että koittaa saada ennätyksen. Ja koska tosiaan tuntuu, että siinä Monsterin-kisassa jäi sen verran vähän varaakin, että uskon, että jos vaan sattuu hyvä päivä ja kisa, niin kyllä siitä niin pystyisi vielä parantamaankin ennätystä. Oli kyllä huono kisa. Ennen kaikkea toi oli tosi levoton juoksu, että ei niinku missään vaiheessa saanut semmoista kunnon flowta päälle tossa kisassa, että varmaan koko kisaa juoksin siinä niinku kakkosrataa, että koko ajan oli semmonen aika niinku levoton fiilis siinä kisassa, että eikä siinä kyllä kukaan juossut hyvin, että maaliin kun tultiin, niin katoin kelloa silleen, että oliko tosiaan noin hidas voittoaikakin, että verkassa ja tälleen oli niinku semmonen hyvä fiilis lähteä tekemään hyvää tulosta, mutta tälleen siinä sitten välillä käy. Vaan pitää sille aika nopeasti niinku käsitellä tämä ja mennä eteenpäin, kun tässä on ylihuomenna jo seuraava kisa. Mä lähden huomenna sitten matkaamaan Belgiaan. Siellä on Gentissä on 1500 metriä nyt sitten, kun on pari kasia, niin sitten 1 tonni vitonenkin tähän vielä sitten niinku samaan ryppääseen sitten. Että tapahtuma itsessään oli erittäin hyvä, niin kuin vähän nytkin kuuluu sieltä, niin tunnelmaa on. Yleisö on hienosti paikalla, yleisö erää hienosti mukana ja kivat tommoset esittelyt urheilijoille, vaikka siinä pääsi nyt käymään silleen, että mun esittelyä ei tullut ollenkaan, että tultiin tuolta portista ja niin kuin esiteltiin urheilijat, niin sitten mä vaan on siellä portin takana vaan oottelin silleen, että milloin mut kuulutetaan sisään ja sitten oli vaan että no ei mua kyllä kuulutettu ollenkaan, että se tuli, no kai mä nyt sitten vaan mene, että silleen nyt pääsi käymään, mutta muuten kyllä siis tosi kiva tapahtuma ja näin, että niinku oli kiva päästä kisaamaan tästä ja näin, että
record for our race. Like he did a great job, but we just didn't follow. And the one thing that I would have done differently would have been just following you, because next time we're waiting for Jonas to come back to Norway, and then I will make sure I'll be his personal pacer. Yeah. Yeah. Bad race, but a really good view. Because that's what we're here for. Really, yeah, that's what we're here for. Like, yeah. No niin, sitten ollaan taas seuraavassa määränpäässä, eli Belgiassa ja Gentissä. Kello on about 9:30 illalla ja mä lähden käymään tässä pienen semmosen 15 minuutin verryttelyn tähän matkustuksen päälle. Saadaan vähän aineenvaihduntaa tästä käyntiin silleen, että palautuu tuosta matkustuksesta hyvin sitten huomiseen kisaan. Ja tässä kohtaa ei kyllä haittaa se, että tulee tää verryttely näin myöhään illalla, koska kisakin tulee huomenna olemaan about näihin aikoihin. No niin, tässä on ollut kisapäivän perinteistä, eli aamupala ja sen jälkeen pieni verryttely sitten. Pidin tosiaan tänään aika kevyenä, kun tuossa on ollut toi Ulsteinvikin kisa alla. Ja sitten tässä on ollut tosiaan aika pitkä päivä, että aika tolleen chillisti on ottanut tän olemisen tässä, että lähinnä vaan keskittynyt vaan rentoutumiseen tuossa päivän aikana, että pikkusen katsellut YouTubea ja sen semmoista, että ihan vähän on saanut jotain asioita hoidettua, jotain sähköposteja lähetettyä tai tällaista, mutta niinku pääosin se on ollut vaan sitä olemista ja odottelua sitten tähän, että pääsee itse asiaan. Nyt tässä tosiaan kello on 8 ja kisa on tossa about 1,5 tunnin päästä, eli tässä aletaan pikkuhiljaa valmistautumaan siihen verryttelyn aloittamiseen. Vähän erikoinen tilanne, kun ei ole kisajärjestäjä, ei ole vielä laittanut eräjakoja, ja meitä on siinä aika monta juoksia tonni 5, mutta vielä ei ole saatu eräjakoja sitten, että kummassako erässä juoksee. Mutta joo, tosiaan luotto omaan kuntoon on hyvä ja halu juosta kovaa on korkea, joten mikäpä sen parempi hetki lähteä juoksemaan kisaan. No, voitto tuli erästä, mutta eipä siinä kyllä mitään hurjahteluvauhtia menty. Jäi vähän semmonen fiilis, että minkä ihmeen takia mua ei ole laittu siihen toiseen erään, joka oli kovempi. Ajattelin, että kyllä mä siihen olisin kuulunut. Ulsteinvikin juoksusta oppineena just se, että pitää löytää semmonen rauha siihen juoksuun, että ei tuhlaa voimia siinä matkalla. Ja sen takia jättäydyin tonne sitten taakse, koska tuntuu, että siinä se nyt luontevimmin tuli se rentous siihen juoksuun ja sitten sieltä niinku pikkuhiljaa alkoi sitten poimimaan itseensä lähemmäs sitä kärkeä ja lopulta sitten vikalle nelkulle sitten lähin kärkeen. Tossa kun katsoi just tuota toista erää, niin sillä samalla taktiikalla, että olisi ollut letkan viimeisenä, niin mulla olisi niinku kaikki väliajat ollut silleen sen ehkä niinku 2 sekuntia kovempia. En tosiaan tiedä minkä takia, mutta siihen heikompaan erään pistettiin. So guys, if you think the track and field is a safe sport, this is like much of the wrestling. Yeah. It's a whole different thing in 1500. Yeah. Yksi juttu, mikä tuossa tuli mieleen, vähän silleen tuohon Ulsteinvikin kisaan verrattuna silleen iso kontrasti. Tuntui ehkä sen jälkeen, vähän meinasi tulla sinne kisa-aikana kävi semmonen pikku ajatus, että ei tämä nyt kovin haippi ole vetää tätä kisaa, kun
siinä kohti, kun mä menin kisassa niin kuin johtoon, niin yleisöstä ei kuulu mitään. Yleisö oli ihan unessa ja niin oli kyllä myös selostajakin ihan unessa, että sekään ei sanonut yhtään mitään. Että siellä vaan sitten juostiin ja kuunneltiin vaan omaa hengitystä ja askeleiden kopinaa siinä. Niin kuin, siinä ehkä vähän silleen huomasi, että kyllä se niin kuin vaikuttaa siihen tavallaan tunnelmaan ja semmoiseen fiilikseen siinä kisassa. Mutta ei se nyt siitä jäänyt kiinni. Mulla lähtee lento Suomeen tuossa vasta illemalle ja suunnittelin, että mä teen tässä VK-sitin nyt täällä Belgiassa sitten. Katoin kartasta, että tässä lähellä on urheilukenttä ja kenttä löytyi, mutta totta kai siinä on tämmönen aita sitten, ei sinne ihan noin vaan pääsekään, mutta älkää kertoko Gentin liikuntapalvelu vastaavalle, mitä mä tässä seuraavaksi aion tehdä. Treeni tehty ja paikallinen Kimpisen kenttä testattu. Vähän oli tuulinen sää, mutta ihan silleen ok treeni tähän niinku tälleen kisojen päälle vähän tasapainottamaan. Manchesterissa tuli oikein hyvä ennätysparannus ja muutenkin toi Manchesterin kisa oli itselle semmonen vähän niinku varmistus siitä, että se kunto on siellä kyllä kohdillaan, kunhan vaan nyt tulee semmonen kisa sitten, jossa kaikki muukin osuu kohdilleen, koska noi 2 edellistä kisaa tosiaan oli vähän semmosia, että niissä ei kaikki osunut kohdilleen. Että tulokset ei kyllä ollut sitä, mitä toivoin, mutta reissu itsessään oli oikein mukava. Että tavallaan just tommoista urheilijan elämää, mistä itse kyllä nauttii. Että paina tässä vaiheessa tykkäys ja tilaa kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa, missä rallikausi jatkuu. Moi! Ei sitä noin päin voi kuvata. Miten niin? Sä et oo professional YouTube-pettaja.